Ensimmäistä kertaa Kiviaho pääsee aistimaan tolppien välistä paikallispeliin ja tunnelmaa. 21 vuotta ikää. Lainapelaaja Dallasin organisaatiosta. Tänään ensin Kiviahon taakse, ei maaleja, mutta Viikosen kautta, ja se avaa Sebastian Aholle välittömästi hyvän paikan, mutta erinomaisesti pääsee nyt sitten heittää sitten lättyä toiselle puolelle. Kukkonen nousee aivan loistavasti pankin tonne. Sinne lavahtaa Oskari Siiki maalintekijänä. Lähdön on tarjolla TPS:lle hyvää vastahyökkäyspaikkaa. Siitä keskeltä laukaus tulee. Kumeli Oskasen laukaus, mutta se pystyy Kiviahon torjumaan, mutta ei torju enää. TPS siirtyy 2-0 johtoon. Tässä toisen erän alkejaisiksi, vaikka toinen erä ei vielä mitään ihmeitä ole tarjonnut. Mutta nyt se tarjoaa maaliin. 23-15 peli. alueelle Aalto. Laine puikkelehtii Salmelan ohi. Ampuu 2 kertaa. Eivolle siitä erinomaiset peivit ja paikkaa tulee rystypuolelta. Kiviaho selvittää tilanteen. Ja vielä jäävästi tuolta Ilvekseiden toista jäähyä jäljelle. Ylivoimassa Kallio ei pääse perin laukumaan eikä pääse ja 2-0 edelleen TPS:n johto tuolla taulun lähtemään käyntiin. Ja huolimaton syöttäjänä tämä tulee olla paikka tämä laukoon, mutta Alteema laukoo. Tuppurainen irtokiekkoon. Tuppurainen. Alteema. Kemiläinen ampuu ja 3 torjuntaa lyhyen ajan sisään Kiviaholle. Ykynä pitää nyt Ilveksen toiveita yllä, mutta sarjakuli on jatkumassa. Kemiläinen lakaaja. Tulee puolestaan Kiviaholta. Vähän vastaavanlainen kävyllä torjunta. Saman tien riittää Jokinen kiekko McIntyrelle. Laitetaan Lapsen laittaa Laine tekee loistava torjunta. Henrik Kiviaho nappaa sen laukauksen kiinni. Ja kerrotaan vielä se loppuun, että Ilves onnistui silloin 2 peräkkäisessä ylivoimamaalin tekemisessä. Silloin Tässä tämä Somervuoren paikka ennen tuota ylivoimaa. Katsokaapa miten Konkari siinä malttaa ja ottaa kyllä sieltä periaatteessa Kiviahon ulos kolostaan, mutta sen jälkeen Kiviaho saa kuitenkin vielä räpylää siihen eteen.